win. Not a dime changes hands in this city he can't tell you about. If anyone knows where Black Mask and his assassins are, it's him. But Penguin's hard to find. His men are doing a deal here. I'll make them talk. Guys! So, little boys, what do you want for Christmas? Oh, wait. I already know. Now, let's see if you've been naughty or... Oh, nice. Pumpkin, the Santa hat must be in charge. Okei, okay, Loose Lips. Ihan outo meikäläisellä ainakin. Mut tota... Eikä siinä, Drop Attack varmaan. Okei, okay, sä otit siihen eka. Kenen teistä oli se ase? Sä oot siinä nyt, niin... Boom! Hello boys! Ikävää rikkoa teidän pieni T-party. Mutta tota, näin se on vaan tehtävä. Joulun kunniaksi. Ai. Aa, perhan, siis... Oh, tota counter-systeemiä, mä en osaa. Ja tota, toi toimii ihan hyvänä väistämissysteeminä kyllä toi hyppääminen, että sä hyppäisit sen yli. Kyllä, se oli komea counter, mutta heti perään kaksi kertaa turpaan. Kyllä siellä. Oi, ei. Perhana, miksi mä... Perseen sutti! Pättis on! I didn't think it would be this easy. Oh well, live and learn. Joo, use counter to deal with incoming attacks. Mä en oo ihan idiootti. Joo, no niin. Ehkä se vaatii aina ton yhden kuoleman näköjään. Vertais tähän toisen kerran purkkiin niin sanotusti. Glide kick. Et sä et noin nopeesti voi reagoida tollaset yllätyshyökkäyksestä. Joo. Oo hereillä counterreiden kanssa, Tää on siinä mielessä nerokas taistelusysteemi. Tää on helvetin yksinkertainen, mutta tää kuitenkin vaatii ihan helvetisti taitoa. Että tota, se on Rocksteady on kyllä luonut loistavan taistelusysteemin. Siitä ei pääse mihinkään. Mutta tota, tää on aina kun kuvausnappi on pohjassa, niin tota, sulta menee aina ne viimeisestäkin... Joo, ei tää mene. What am I doing? Menee tota... aivokapasiteetista ennestään ja vähäisestä menee aika iso osa tähän kommenttiraitaan. Ei! Aa, niin lähellä siinä olisi ollut enää muutama. Niin, kuitenkin aika... And that's why I'm the boss. Tota, iso osa menee tota tän kommenttiraitan tekemiseen aivokapasiteetista, niin se... Niin. No joo. Mä yritän olla valittamatta tästä teidän valinnasta nyt tota... jatkossa. You idiots! Ja tota, tosiaan tätä B:tä kannattaa myös käyttää, koska se on ihan tota... kätevä. Kätevä, kun on ainakin kun on paljon väkeä. Eli tavallaan tässä nyt on nää neljä namiskaa. Eli X:llä hakataan perushyökkäyksiä, Y on counteri, A:lla hypitään ja B on toi. Toi. Okei, siellä on iso kaveri. Ei ookaan, vai onko? En tiedä. Kyllä, kerkesin siihen enkeriin. Otetaan vähän tota väliä. Joo.
Herra Jumala, mulla on ihan niinku käsi paskana tän näppäin hakkaamisen kanssa. Joo, joo. Ai. Se oli paha. Paha moka. Nyt ollaan taas yhden iskun päässä nukkumatista. Kyllä, kyllä. Nyt. Missä on yksi? Nyt mä en näe. Saanko mä kaikki? Saan kaikki. Yes. Okay, I give up. Sinä saatana homonaama. Get away. Where's the penguin? I don't know. Where is he? I swear. Damn. Wake up. What happened? Time to talk. Where's Cobblepot? Let me go! If you insist. Please, stop! Stop! I'll call him! I'll tell you anything you want to know! Please! Too late. I already have what I need. No! You're freaking crazy! If I can read this SIM card, I may be able to locate Penguin. Ho-ho! I'm getting interference on my comm systems. Is that on your side? No, sir. I'm seeing it as well. It's from the nearby GCR tower. It's the same signal jamming the Batwing's auto-nav systems. I've highlighted the tower on your map. I'll need to stop that signal before I can track down the Penguin. Okei, okay, pieni detour. Mut siis tota... Onhan tää omalla tavallaan silleen, että niinku jokainen taistelu tässä on sellainen, että mä voin kustaa tää. Niin tota, on tässä, niin, siinä mielessä tää tietysti on ihan, mutta tota, joo. Core controls, joo, ne on vaan ihan noita. Auxiliar, chauffeur, fury, reach, okei. Krapnel. Mut tota, musta tuntuu, että tää on niinku, me kyllä keskitytään close combatiin, koska tää on paha. Ballistic Armor, Gunfire, niitä ei vielä oikeastaan tullu. Sitten on Direct Melee Attacks. Se on se version 2. Joo. Batarang, Stun Time, Glide Boost Attack. Glide, joo. Siinä olisi netto. Glide Boost Attack voisi olla yksi. Ja mitäs täällä? Itse asiassa täällähän me ei saada vielä mitään, joo. Okei, okay, se olisi oikeastaan... Niin, tässä nyt on... Niin. Pitäisikö ottaa itseasiassa ihan niin kuin, joo, otetaan. Tylsä päivitys. Saadaan vähän tota lisää... Mitä se nyt sanois? Pelivaraa tohon tota... taisteluun, ei kuolla niin nopeasti. Eli joo, pieni detouri käydään taas täällä Enigman hommia korjailemassa. Ja tästä piti saada... Joo, tosta saa sen pienen boostin, näin mä muistelin, että tälleen pystyy... Pistät eka divein, sitten pidät tota... Vedät pull-upin, niin tota... Joo, eli ihan samanlainen mikä aikaisemmin. Ja tää on ihan hyvä systeemi, tästä tykkäsin jo aikaisemmin. Otetaan glide kick. Mä en otetukaan glide kickki. Uuma! It was an accident! Miten mä saan sen tota... No niin, joo. Pistin vahingossa ton geelin. Se oli kyllä ihan niinku vahinko. Nyt jos sais selleen niinku muutama jätkä, niin se vois kokea tuota BY:tä, mutta tota... Tässä on ihan tarpeeksi tekemistä kyllä siihen niinku normitaistelussa mulle. Mä en oo tosiaan koskaan niinku noin tällaisissa mättöpeleissä
hyvä, kun ruvetaan kaiken maailman miljoona näppäimisiä komboja tekemään. Tässä on sentään vaan kaksi. Älä nyt ota sitä. No niin, pois. Boom! Katsotaan, saisinko mä nyt suun? Eli mitä sulle pitää tehdä, että saa BY? Okei, ei päässyt testaamaan. Well, look who just showed up. Have you really decided to try and take me on? Get to it then. I'm looking forward to watching you fail. Joo, sieltä saadaan näköjään kaiken maailman XP bonuksia sun muita. Ei välitä niistä sen enempää, kunhan leveleitä pukkaa. No mehän saatiin melkein uusi leveli, herranjumala. Ei kun ei saatukaan. Mitä mun piti sanoa? Meni en muista. Joo, mennään sisälle. Ehkä se muisti siellä paranee. No, mitä sä et? Älä loiki sitä seinää päin. Okei, se on locked. Mihin mä menin? Okei, mä menin tänne. Tänne näin. Niin, että sitä itse asiassa mun piti varmaan sanoa, että... tossa on joo, tajusin just itsekin. Okei, mulla on remote pataranga jo nyt. Joo, eli tää on tavallinen pataranga, mutta tätä pääsee itse ohjalle. Tää on ihan hauska. Joo. Muistellaan vähän, että miten break oli. Näin saadaan hidastettua, joo. Siitä välistä. Typical. I mean, why apply cognitive resources to a problem when you can just throw crap at it? Hehehe. Näin se tehdään. Kyllä. Niin varmaan pitää itekseen harjoitella esiin BY-yhdistelmää, että miten sitä käytännössä hyödynnetään. You know, if you'd asked nicely, I'd have opened it for you. Okei, tää ei ollut tän monimutkaisempi. Monimutkaisempi toveri. Se on keep out. Kyllä. Congratulations are in order. Maybe you're not as stupid as I've been led to believe. Why are you doing this, Enigma? Direct, I like it. So, I'll tell you. Gotham Sully. It's filled with brutes who control this city through violence and intimidation. You didn't answer my question. Because you didn't let me finish! I want to get rid of them, Batman, to improve Gotham's intellectual and moral standing. But I'm not a thug like you. My approach is a bit more refined. What you're doing is no different than stealing. There's nothing refined about it. Your response is as predictable as it is banal. Goodbye. Tadi! Eli musta vähän tuntuu, että Enigma tulee. Now I can access the SIM card I took from that arms dealer and hack Penguin's communications. Ja että tuntuu, että toi Enigma tässä myös on mukana tässä pääjuonessa jollain tavalla ainakin. Nop, pitä pohjassa. Penguin's pretty pissed off about the deal going south. Yeah, if I was involved in that, I'd be on my way out of the city. Alfred, I'm reading a signal from Penguin's men, but it's not associated with any known wireless frequency. Ah, yes, I see it here. Looks like Penguin runs his own private wireless network, using laptop transmitters serving as ad hoc comm stations. He's feeding his men frequencies via two-way radio. There are two of these comm stations near your position. Good. Mark them on my map. If I can find and hack those walkie-talkies, I can triangulate Penguin's position. Okei, triangulate Penguin's position. Ei olekaan se pingviinin löytäminen niin helppo, mitä olisi voinut luulla. Eli se on tuolla. Joo. Okei. Siinä siis. Mutta täytyy sanoa, että tää on niinku... alkaa pikkuhiljaa kyllä lämpenemään tälle taas. Että toi se ensimmäinen pelikirta oli loppuun kohden vähän sellainen...
pettymys, kun vaikutti, että tää vaikuttaa liian samalta jotenkin, että niin nähty, mutta tota, kyllä nyt tähän, kun on päässyt tästä tähän tunnelmaan, niin kyllä, tota, kyllä tää toimii edelleen. Ja tota, pitää toivoa tosiaan, että tota, detektive-juttu on enemmän tässä. Se olisi helvetin hienoa. Okei, siellä olisi crime in progress, mutta ehkä me nyt skipataan se vaan. Noita varmaan tulee jossain vaiheessa tehtyä. Mutta tota, ei mitenkään niinku... Aa! Hello boys! Pitäisikö nyt mähinnöitä teitä vasta? En mä jaksa mähinnöitä, mä lähden pois. Lähden pois! Run! Mun Batman on kyllä kunnon pussy. Näettekö te mut? Okei, se on tässä. Se on tota... Joo. Okei, mun pitää todennäköisesti piestä teidät. Sä et näe näkyjä, mä oon Batman. Joo. Siitä counteria. Pitää päästä tähän flowhun, niin tota... Sitten tää on niin paljon helpompaa. Kyllä, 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 kyllä. Se meni ihan kivasti. Täällä on joku vielä. Pari, kolme jätkää. Okei, säkin oot vielä. Tää meni aika kivasti. Tosin nähty oli vähemmän. Oliko nähty 5 vai 6? Joo, se meni hyvin. Ei täytyy menettää yhtään helttiä. Joo, nyt saadaan ilmeisesti taas vähän niinku lähemmäksi. The Batman? You expect me to believe that? Listen. I need to find the next comm station. Then I'll be able to triangulate Penguin's position. Kyllä. Ja se on tuolla. Our shipment. Like saving his own ass. So next time you want to make up a story, you better hope the person you're telling it to is dumber than you are. No way. That's right. There ain't no one dumber than you! Mr. Cobblepot, I swear, not mixed on the bat. He dropped Ricky off the roof of the clock tower straight into the Christmas tree. I don't care what you think you saw. If you're not back here with my money in the next 10 minutes, I'll cut your damn eyeballs out. And then you won't have to worry about seeing nothing ever again. Is that clear? Yes, Mr. Cobblepot. I'm sorry, Mr. Cobblepot. Siellä se Nolan North vetele. Siinä on kyllä oikein niinku, joo. Ja, siis laadukas N-näyttelijä hän on ehdottomasti, mutta tota, kyllähän se on ihan niinku fakta, että vähän liikaa sitä on nyt kyllä niinku ollut. Mutta tota, se nyt ei taas miehen vika ole, jos töitä on riittänyt. Joo, se on... Itseasiassa mikä se on? Onko teillä aseet? On. Okei, tää vaikuttaisi vähän niinku steltimmältä lähestymistavalta. Network relay. Mihin sä otat? Sä otat tonne. Sä oot siellä. Saisinko me sut napattua? Näin se tehdään. Kyllä. Niin tota nimenomaan mä kyllä näkisin, että tässä on stelttiä ihan hyvinkin. Nimenomaan näitä aseellisia kavereita vastaan steltin käyttäminen tekee hommasta niin paljon helpompaa. Joo, napataan toi tuolta. Joo. Sitten sut vielä. Sä varmaan käännyt siitä ympäri, mä veikkaisin. Kyllä. Come on. Joo, näin se tehdään. Kyllä. Mä tykkään tästä, kun tässä on tätä stelttipuoltakin saatu.
Ja nimenomaan, että se oikeasti hyödyttää, että tästä tulee paljon helpompaa. Kyllä, saavutus avattu Silent Night. Tää on ilmeisesti meidän kohde. Vai onko? Onko muuten itse? Eikö onko se? Ah, kun se on siis niin, siis on toi vaan tossa. Joo. Kyllä. Ja sinne. Saataiskohan nyt pingviinin sijainti? Alright everyone, listen up. I know I ought to cancel our annual boiler deck fights after what happened tonight at Jezebel Plaza. But just there to show you what a nice I'm guy I am, the fights are still on. So get yourself down to the ship right now if you want in on this. Okay, veneen kyydissä. He's hiding out on an old ship. No wonder he's been so hard to find. Wait for Lagos. Okay, mitä sä teet? Tehdäänpä sulle jotain. Satut siihen hollille. Password rejected. Okei, ei. Ei. Okei, eli siis tässä ei tuu jokainen, okei. Okei, katsotaas. Unk. Unk air, ei, onkind. Olisiko se untrue? Saanko tässä unt? Kyllä siinä. Untrue. Se oli... Kyllä! Joo, toi on paljon kivempaa, että se ei tuu automaattisesti. Se ei joutu pikkasen niinku... tuota arvailee, että... An encrypted data drive. Looks like it's part of a larger set. If I can collect enough of these, I should be able to read the file. Okei. Okay. Joo. Eli se on tollain, missä pitää kerätä paljon. Joo, ei me noita varmaan kerätä kyllä sen enempää. Okei, okay, se on tuolla. Kohtuullisen lähellä. Joo. Siitä boostit. Boostit käyttöön. Ai ja nyt. Näin. Tää on kyllä, mä tykkäsin tästä jo aikaisemmin tosiaan, kuten sanoin, että... Penguins got snipers out. I'll have to take the snipers down silently to proceed. Okay. Who's the outside challenger this year? Some guy, Buczynski. Oh, yeah, I heard of him. Big guy with a big mouth, calls himself electric. That's right. Sent Gantry boys back. They ain't gonna let him use those gloves oh. In the fight. Ota. Siihen malliin. Ja mä kyllä joudun käyttämään aika paljon tätä detektive-hommaa, koska tää helpottaa niin paljon tätä pelaamista. Tää saattaa tyhmän näköistä seurata niin kun pelailun katsojan kannalta, mutta yes. Sille ei maha mitään. Okei, tuon on sniperi vielä, mutta saatiin leveli. Ja. Sieltä saisi tonkin kyllä vielä. Ois Blade Dodge Takedown, sekin olisi kätevä. Toisaalta tää tuntuu olevan asemiehiä, joten toi olisi ihan kiva. Glide boost attack. Okei, täältä saatiin tän. Increase damage and slow down time when combat. Joo, mä otan kyllä tän. Tää on jees. This increases movement speed and reaction time. How are you using it? Okei, joo. No mä en nyt noita kompoja osais käyttää. Siis se tuli suoraan vai? Okei. Eli sitä ei tarvii, joo. Okei, joo, cool. Meillä näkyy nimittäin toi yksi pointsi vielä tuolla. Joten otetaanko tää vai... tää? Immediate knockout. Tää on aika hyvä, joo, otetaan se. Perform client with axe, then hold RT to initiate dive bomb attack. Okei. Okay. Joo. Tapattiin se sieltä. Mutta tuolla on sniperi. Joten mennään vaikka tähän. Hop. Ja sit pitäis sun taakke. Sä oot tosta tolleen. Joo.
Joo, ihan rauhassa. Noin. Siinä taisi itse asiassa olla. Oliko siinä kaikki snaperit? Professor Snape. Snapper. Joo. Siinä taisi olla, koska me saatiin kaikki XP-boostit sun muut. Tuolla on joku tommonen, vois tonne ehkä koittaa. Tosi me voitais itse asiassa... Onks tää ketään ihan yksinäistä jantteri? Forever Alone miestä. Mikä tuolla on? Datapack. What is this? No joo, noista saa nyt XP:tä vaikkei kerääkään kaikkia, niin otetaan noita nyt, jos sattuu tulee vastaan. Mut mikä toi on? What is it? Mitä se sanoo? Seek and resist data for an asset. Okei. Pitääks mun rikkoa se vai niinkun? Whatever these relays are protecting, it can't be good. I should destroy any more I come across. Okei, no joo. Ei niitä pitää tuhota. Joo. Mitäs me tätä lähestyttäis? Sä katselet vähän ikävästi tänne päin. No, miss mä nyt on jumissa? Mitäs mennään tänne? Mene. Kyllä. Huhhuh. Tässä on kyllä tietysti tulee tää oma jännityksessä, kun oikeesti vähän niinku... vähän niinku kauhistuttaa, että pitää... vältellä näitä taisteluita. Mitä helvettiä? Miksei se ottanut tuota takedownia? Nyt en kyllä tiedä. Tää oli vähän outo. Outo homma. Okei, te nyt tuutte kaikki sit sieltä tänne lössiin, joka ei ole kyllä kovin hyvä, kun kyse on asemiehistä. Sut mä kyllä, mä testaan tätä. Eli diving. Se on automaattinen takedown. Ai. Ai. Ei kun siis se pitää vielä... Okei, joo. Joo, eli se pitää vielä niinku viimeistellä niin sanotusti. Täältä meni kyllä vähän suoraan sanottua perseellä. Mut mä en... Niin, se kai olevinaan huomas mut ilmeisestikin. En mä oikein muuta se selitystä keksi, että minkä takia mä en saanut sitä otettua. Joo, te menette sinne, saisinkohan mä teijät pois. No, sä et pääse siitä. Miten se tehtiin? Noin, sitten... Ai, nyt sattuu. Ota se. Noin, hyvä. Mä en tiedä kuinka paljon mulla nyt smoke-juttuja on. Mä itseasiassa vähän niinku vahingossa tää käytin nyt. Joo, sä oot siinä. Sä tulee sun kaverikin. Ota siihen. Man down. Joo, teit on kaksi. Teit on kolme, te menette sinne. Saisinkohan mä teijät pois? Nyt saan. Nappaat sen. Ota. No niin, onnistuuhan se. Käännyksä. Et, sä menet sinne. Joo, mennään vähän kyyryssä, ettei huomaa tosta. Ja sitten come on. Go to sleep. No niin. Ja kolme. Kolme kaveria, sä oot yksin siellä. Sut mä nappaan seuraavaksi. Go. Ai, älkää kattoko tänne. Huhu, se oli lähellä. No joo, kaksi vielä. Joo, te menette erilleen, mä nappaan sut eka. Siihen malliin sitten sun kaveriksi. Testataan nyt tää vielä, koska sä oot viimeinen, niin otetaan glide kickia sitten
Sä oot vähän hankalassa paikassa. No niin. Ei nouseks sä nyt vielä siitä? Okei, joo. Ei sut pitää vielä... Joo. Joo. Mut tota jos on yksinäinen kaveri, niin toi on ehdottomasti kätevä toi. Toi. Päivitys, mikä tohon Clyde Kickiin otettiin. No joo, ei se nyt ihan nappii mennyt, mutta selvitti kuitenkin. Kuitenkin, se on pääasi. Ja tunti rupee olemaan täynnä, mutta tota... En mä tiedä, pitäisikö vetää vielä pikkasen aika. Okei, okay, knifeja. Mites näet vastaan nyt niinku käytännössä taistellaan? Mitä se tar... V ja Y. Näinkö se oli? Mä et halua hoitaa toisen teistä pois. Ottakaa, ota puukko. Ota puukko. Sit mä hoitan sut. Noin. Ei siis miten tää tehdään? Öve ja... Joo. Vei. Okei, noin, joo. Eli poispäin vihollisesta vasenta tattia ja Y:tä pohjassa. Niin se eka väistelee noin sen iskut ja sitten pääset ite lyömään. Joo, selvä. Se vaikuttaa ihan okolta tietysti. Kun otetaan monta tyyppiä erilaisia siihen, niin sitä siinä menee taas ihan sekaisin. Mutta tota, se on se ajan murhe. Ajan murhe. Hello! Se ei ollut Silent Takedownia nähnytkään, mutta siinä ei ollut edes vaihtoehto. Ette nyt ota mitään aseita sieltä, kaveri. Pidetään homma reiluna. Antakaa mullekin sauma pärjätä. Okei, siinä meni flow pilalle, joka on aika ikävä, koska meidän tois toi päivitys, joka olisi ihan kiva myös nähdä, että miten se... Ai, siinä oli just taas niinku tulossa toi. Tulossa toi 12 täyteen, tai kerkesi itse asiassa tullakin, mutta ihan ei sitten kerinyt nähdä, että miten se käytännössä vaikuttaa. Mutta tossa tosiaan näkyy tuolla vasemmassa yläkulmassa noi palkit, niin sinne ei näy enää, koska olen kussut, mutta tota äsken oli vielä tota lisäpalkki, joka on toi armori tosiaan. Näkyyköhän se, tuleeko se nyt takaisin? Joo. Eli siis tossa näkyy tollai vähän ohkaisempi. No nyt ei taas näy, kun tulee kaikki hienot XP, että mitä me tehtiin. Kyllä se Superior Vigilant. Niin toi ylempi ohkanen on tota, tosiaan tää Combat Armor. Ja sit siihen alempaa, jossa ennen mitä myöhemmin tulee noita aseita vastaan. My hunch was right. These drones are the same as the one I found at Blackgate. Joo. Sä et sen enempää sillä tee. Mitä nää on? Mitä sanoo? Gunlocker! Okei. Okay. Joo, tästä varmaan eteenpäin. Kyllä. Kyllä, kyllä. Saviäkin siihen tuli. Mä kyllä itseasiassa lopetan tähän tällä kertaa. Kyllä. Mä mietin, että mä olisin vetää vielä vähän aikaa, mutta tota... Joo. Tähän on ihan hyvä paikka lopettaa. Tuli sellainen mukava reilu tunti ja tota, ensi kerralla sitten pingviinin kimppuun. Niin tota, tää on ihan sellainen sopiva mini cliffhangeri. Mutta tota, joo, tää pelikerta oli kyllä niin kuin ensimmäistä paljon parempi. Että tota, pääsin ainakin itse pikkasen paremmin tähän peliin nyt sisälle. Detektive-juttuja toivottavasti tulee lisää, se oli helvetin hieno toi, mikä näytettiin. Cityssä oli kans, mutta se oli nimenomaan, että se jäi pelin alkuun tollaseen yhteen juttuun. Et mä toivon, että ei oo samalla lailla, että ottee käytännössä enää sitten nähdä loppupelin aikana. Mutta tota, se oli siististi tehty. Tehty toi detektive juttu, joten sitä lisää ehdottomasti toivotaan täällä peukut pystyssä. Ja tota, taistelu! Mä en sano vielä mitään, oliko Hardy nyt oikea valinta, mutta se oli teidän valinta, joten mä luotan teidän arvostelukykyynne.
Siinä on omat hyvät ja huonot puolensa, mutta ne tuli aika hyvin tässä jakson aikana käytyä läpi, niin ei siitä sen enempää. Ja joo, katsotaan, päästä pikkasen tarinassakin nyt niin kuin sisälle tähän. Tämä nyt ei vielä ehkä ole päässyt vielä aukeamaan. Mutta tosiaan se on ensi kerran juttu ja joo, ei se muuta. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru Kakkonen, tässä oli toinen pelikerta. Joo, oikein mainiolta vaikuttavaa Arkham Origins. Ja tätä jatketaan muiden pelailujen rinnalla. Sieltä on tulos kyllä kaikenlaista muutakin ekstraa. Joten en tiedä kuinka usein tätä kerkeää pelaamaan, mutta aina kun sen vuoro on, niin sitä myös tulee. Joten malttakaa odottaa, kyllä sitä tulee. Tulee sitten, kun on tullakseen. Mutta joo, ei siinä muuta. Se ompi loistavat jatkot kaikille. Ja meikä se poistaa. Morjens!